tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Olli-Juhani Mäkilä, tahdotko ottaa Erna Suvi Johanna Saaren aviovaimoksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisessä? Amen. Kaikki tietävän Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Erna Suvi Johanna Saari, tahdotko ottaa Olli-Juhani Mäkilän aviomieheksesi ja osoittaa hänelle uskollisuutta ja rakkautta myötä- ja vastoinkäymisessä? Te olette nyt ottaneet toinen toisenne aviopuolisoiksi ja tunnustaneet sen julkisesti Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. Ja vihkisormus on annettu sen avioliiton merkiksi. Sillä valtuutuksella, joka minulle on uskottu tässä asiassa, vahvistan teidän liittonne ja julistan teidät aviopuolisoiksi. Sami varmaan. It can be
moi j'adore comme monsieur. J'ai mes choses. Pourquoi? Oi, mä käyn. Joo. Sanoisin. Kato vuoren isälle. Me ollaan täällä. Kuka kertoo? No mä etittiin teitä. Saatiin vähän vihjeitä matkalla. Sitten löydettiin. Lähdetään toinen. Ilona, auta! Pocahontas tarvitsee apua! Nyt menee kyllä suoraan koivuun, jos siitä vedät. Marjon päälle. Tässä on mun suu. Tuleekaan. Ihan pikku hetki. No lyö nyt! Rastasten laulua tervehtää, maistetta päivänkin kiiruttaa, levollen vetsien merten taa. Lähti käsistä! Ei, nyt on mitään järkeä. Tanssittu koskaan, ei mestari häitä, maailma Tunnelisiin noin 12 alusta. vanhoja poikia, viiksekkäitä, mies sekä Hylje kumpikin on. Saimaan saaressa pikkuinen torppa istuu portaillaan Nestori Mikolainen. Lepohivellään iäkäs poppa katsoo ystävää ymmärtäen. Suurin Saimaa mut naista sen rannoilta vaan heitä tuulisen saarensa asettumaan, kun lorpan on määräys Mikolaiseen. Kolmas jutunsa viimeinen. Tanssittu koskaan ei Nestorin häitä, maailma houkutti tuohon rajoin. Vanhoja poikia viiksekkäitä, mies sekä hylje kumpikin on. Muiston hämärässä suudeltiin, viiniä nautittiin. Ehkä sua kevään iltaan laulaa, tunnelma nostakaa.
vietä